Tervetuloa mukaan Masiina torstain tunnelmiin tänne Perinnekylän alueelle ja Rajalahden talomuseon pihapiiriin. Tänään täällä monenlaista mielenkiintoista katsottavaa, koettavaa ja myöskin ihan kuultavaa. Sen lisäksi, että täällä nyt jo monet maamoottorit tuossa puksuttavat, niin nyt myöskin tähän pihapiiriin näkyy se, että tuolla Ohtolan Päremyllyyhdistyksen työmaalla on jälleen päreen teko käynnissä 100-vuotiaalla komealla isolla höyrykoneella. Tällaisia Suomessa on ollut parhaimmillaan jopa 6000 kappaletta. Nykyisin niitä on enää käyttökuntoisina aika vähän ja yksi sellainen on tänään täällä Masiina torstain yhtenä vetonaulana. Ja sitten tässä pihapiirissä monen maamoottorin lisäksi näemme nelipyörä. Tässä pihassa on mukava kesäinen lämpö meitä hellimässä, mutta jos haluat tämän viileämpään mennä välillä, niin tuo Rajalahden talomuseon tupa ja kammarit ovat mukavia vilpoloita hengähtää. Ja siellä Rajalahden tuvassa on 1800 kynnys matala osanottoon. Terve menoa sinne rohkeasti mukaan kaikki kokeilemaan, kuinka tänään päre lentää. Täällä Marttisen saaressahan tapahtuu tänään paljon. 4H-juhlaa. 4H-tila täällä Perinnekylässä täyttää 35 vuotta. Siellä on monenlaista ohjelmaa ja nyt täällä kattelussa käyntiin tuo Reino Ilosen omistaman Porin konepajan valmistaman Kuumapää. Kuumapää käynnistyi tässä Rajalahden pihapiirissä ja se on 30-luvun voimakone. Omistaja Reino Ilonen siinä hymyilee ja myhäilee kosan ja siinä pikkusen tarvitaan, että saadaan lämpöä tuonne. Joo, kyllä. Nimenomaan. Se on nimittäin henkilö, joka takaa sen, että tästä tulee kunnon tapahtuma, eikä vaan tuppisuiden ja tiukasti lompsansa päällä istuvien tapahtuma. Tuolta tuli tarjous. Mä lisään tähän vielä, että päästäkää hyvät ystävät nyt voimiin se suomalainen perusluonne, mikä meissä kaikissa, eli kateus. Tehkää se naapuri kateelliseksi ja osoittakaa, että kyllä minulla on lompsassa sen verran, että minä ostan tuonkin taulun ja 100 siitä maksaa. Että nämä ei olekaan mitkään Persaukisen puutarhajuhlat, missä nyt on. Siellä on 30 tarjottu ensimmäinen. 30 euroa. 30. Onko 35 jossakin? 30 euroa. 30 euroa ensimmäinen, 32, 33 kerta. Ole hyvä, tervetuloa.
Ei se mitään mennä, kyllä siinä saa istua sen. 10 euroa, se oli akvarellityö, toriseva. Ja siinä on pohjahinta 60. Toriseva, pohjahinta 60. Onko tästä? Toriseva maisema 60 kotiin. Sitä on hieno talvipäivinä pakkas. Lupa käyttää, kukaan ei paheksunut sitä. Tosi tämä kokoonpano on nyt vaan pieni osa. Etänä tilaisuuden mukaan sitten bändi elää tarpeen mukaan. Soittajia ja laulajia tulee sitten aina. Niin. Ja tässä on nyt tämmönen renkutuskokoonpano, eli tässä on multi-instrumentalisti Oskari Koskela ja toinen vastaava Artturi Koskela. Ja mä oon delegoinut tän, niin heille tämän osaamispuolen ja mä vaan sitten on tällä taustalla ja rämpyttelen mitä mieleen tulee. Eli tää on nyt lähinnä sitä tämmöstä lepposaa rämpyttelyä. Jostain tää nyt sitten valikoitu kaiken näköisiä vanhoja renkutuksia. No, en tiedä miksi, mutta tommosia irlantilaisia juomalauluja tähän nyt sitten sattui tulemaan ohjelmistoon. Ei jaksettu niin kauhean vakavasti miettiä sitä. Ensin otetaan jatsia hiukan aikaa, kun saatiin Look me with a